Liikkumisen suositukset ikäihmisille. Reipas ja rasittava liikkuminen. Reipas liikkuminen hengästyttää vähän, mutta sen aikana pystyy vielä puhumaan. Huonokuntoinen hengästyy helpommin ja enemmän kuin hyväkuntoinen. On tärkeää tunnistaa, millainen liikkuminen on itselle reipasta. Suositus on liikkua reippaasti vähintään 2,5 tuntia viikossa, mieluiten vähän joka päivä. Säännöllisen reippaan liikkumisen hyötyjä. Pitää yllä tai parantaa kestävyyskuntoa. Auttaa selviytymään paremmin arkisista kotiaskareista ja fyysisistä ponnisteluista. Hoitaa monia sairauksia, kuten verenpainetautia, diabetesta ja voi jopa vähentää niihin liittyvää lääkityksen tarvetta. Parantaa unta sekä virkistää ja kohentaa mielialaa. Voi ehkäistä muistin heikkenemistä. Vinkkejä reippaaseen liikkumiseen. Hyödynnä reippaat kotityöt osana liikkumista. Tällaisia ovat esimerkiksi imurointi ja lattioiden pyyhkiminen. Ulkoile säännöllisesti kävellen, sauvakävellen tai retkeillen luonnossa. Leikkaa nurmikkoa ja haravoi. Harrasta liikuntaa omaksi iloksi. Käy vesijumpassa, uimassa, pyöräilemässä tai seniorijumpassa. Reippaan liikkumisen vaihtoehtona on liikkua rasittavalla teholla. Rasittava liikkuminen hengästyttää enemmän kuin reipas liikkuminen ja puhuminen käy hankalaksi. Se tuottaa samat terveyshyödyt kuin reipas liikkuminen, mutta puolet pienemmällä määrällä. Rasittavan liikkumisen suositus on vähintään tunti ja vartti viikossa, jos reipasta liikkumista ei kerry lainkaan. Noin 35% ikäihmisistä täyttää joko reippaan tai rasittavan liikkumisen suosituksen tai niiden yhdistelmän. Rasittavan liikkumisen hyötyjä. Terveyshyödyt ovat pääosin samat kuin reippaalla liikkumisella. Vinkkejä rasittavaan liikkumiseen. Hyödynnä rasittavat kotityöt osana liikkumista. Tällaisia ovat esimerkiksi mattojen tamppaus ja kylpyhuoneen pesu. Lähde pyörälenkille. Tee retki rinkka selässä. Hakkaa halkoja ja pinoa puita. Hölkkää, suunnista iltarasteilla, ui matkaa tai pelaa lentopalloa. Turvallisesti liikkeelle. Lähde liikkeelle nykyisen kuntotasosi mukaan. Valitse säänmukaiset jalkineet ja varusteet. Ota tueksi kävelysauvat tai muu apuväline tarvittaessa. Juo riittävästi. Liikkuminen lisää nesteen tarvetta. Muista lääkityksestä mahdollisesti aiheutuvat rajoitukset. Liiku monipuolisesti, joka päivä.